kyllä graffiti on siinä niin kuin kaikkein lähimpänä sellaista niin kuin täysin omaehtoista toimintaa, mitä mikään niin kuin yhteiskunnan säännöt tai viranomaiset tai taidekriitikot ei säätele, vaan se on yksinkertaisesti niin kuin täysin omaehtoista toimintaa. Jos graffitia ryhdytään tekemään silleen dollarikuvat silmissä, niin ei se enää natsaa. Et kyllä se niinku heti alkaa haiskahtaa siitä häviää joku semmoinen autenttisuuden ja sen kyllä tunnistaa heti. Ehkä se, mikä mun mielestä on myös graffitissa ollut aina niin kuin mielenkiintoista, että sillä maalattavalla teoksella ei varsinaisesti ole mitään sanomaa ja viestiä. Että graffitissa mun mielestä ehkä enemmän se teko on se viesti. Että mun mielestä esimerkiksi niin kuin laittomassa graffitissa, niin jos sitä miettii tai haluaisi miettiä, että mikä siinä on taidetta tai mikä siitä tekee taiteen, niin mun mielestä se on enemmän niin kuin ehkä tämmöinen niin kuin performanssitaide tai tämmöinen, se on niin kuin elävä veistos tai tämmöinen taide, jonkinnäköinen niin kuin kokonaistaideteos, johon ei välttämättä, jos se mun mielestä se päähuomio ei ole siinä tehtävässä teoksessa, vaan ikään kuin kaikki, miten se tehdään ja millaisen reaktion se aiheuttaa. Koska itse se tavallaan siinä teoksessa ei ole oikeastaan muuta viestiä kuin se tekijän nimi. Kun sitten taas niin kuin Banksin teoksissa ne lähtee siitä viestistä tai sanomasta. Ja niitä yhdistää mun mielestä laittomuus. Se, mikä mua graffitissa alun perin kiehtoi, oli uudenlainen visuaalisuus. Että se oli ihan niin kuin tuntui pienestä pojasta, niin kuin, että se oli niin kuin makeinta varmaan. Ne oli makeen näköisiä, siinä oli jotain kiehtovaa, siinä oli salaperäisyyttä. Aluksi ei tiennyt, miten niitä tehtiin ja ne vaan yleensä ilmestyi öisin. Ja siinä oli paljon semmoista niin kuin mystisyyttä. Mä mielestäni jatkan jotain tarinaa, joka alkoi sitten silloin, kun mä oon ollut 12-vuotias ja tehnyt ekat graffitit jonnekin sähkökaappiin tai jotain. Ja se on ollut että mä jollain tavalla haluan pitää sitä samaa niin kuin jännitystä yllä mun taiteessa, minkä mä itse koin, kun mä yritin selvittää, mistä graffitissa on kysymys. Isompana kuin tavallaan mikään jännitys tai muu, niin liittyy sellainen jonkinnäköinen niin kuin vapauden tunne, joka on ehkä enemmän ihan semmoista niin kuin fyysisesti koettavaa myös, kun tavallaan sitä niin kuin maalaa. Se on niin kuin sellainen aika vapauttava kokemus ja myös ihan niin kuin spraymaali tai spraymaalipurkki työvälineenä on todella niin kuin kiinnostava, että se on tavallaan, mä koen sen lähes niin kuin soittimena tai jonain sellaisena, jolla voi ilmaista itse asiassa aika paljon. Ja mä tiedän, että mulle graffiti on nykyisin myös niin kuin henkireikä tämän kuvataiteen kanssa. Jos kaikki graffiti laillistettaisiin, että maalatkaa minne vaan, niin voi olla, että se olisi sellainen kuolinisku
vaikka mitä enemmän kielletään, mitä pahempia tuomioita saadaan, ei se lopeta graffitia. Että kyllä siellä on aina ihmisiä, jotka haluaa maalaa, jolloin se jotka saa pelkästään siitä jännityksestä kiksin. Mun mielestä ehkä se lain rikkominenhan ei mun mielestä pitäisi olla mikään itsestäänselvyys tai itseisarvo, vaan enemmänkin ihan mä ainakin ajattelen, että se niin kuin mun projekteissa se, että se nyt sattuu olemaan jotenkin tärkeä se aihe ja sen takia rikotaan sitä lakia vähän niin kuin kansalaistottelemattomuudesta tehdään. Ja sitten se ikään kuin graffitin tai katutaiteen niin kuin taustahan on nimenomaan se, että sellaiset yhteisöt, joilla ei ole ollut niin kuin ääntä perinteisesti mediassa tai yhteiskunnassa, niin sit on jollain tavalla päässyt sit ilmaisemaan itseänsä niiden erittäin julkisten niin kuin laittomien graffitien tai teoksien kautta. Niin se on ollut silleen itsessään poliittinen teko. Se on myös niin kuin jollain tavalla statement. Eli se ei ole myös pelkästään niin kuin se, että kun nyt tällä hetkellä tuntuu, että rahalla ja muilla saa mainoksia ja jälki ainakin niin kuin Helsingissä on vaan sitä, että tämä pitäisi olla siisti kaupunki ja täällä ei pidä tapahtua mitään muuta kuin jos ei ne tuota veromarkkoja tai muuta, että vain mainokset saa näkyvyyttä, niin se on myös sään kannanotto, että kyllä ihmisenkin pitää saada asua kaupungissa ja kaupunki on tehty ihmisille eikä niin kuin yrityksille ja kuluttamiselle. Mä sanoisin, että graffiti ja katutaide tavallaan tuo sellaisia häiriötiloja julkiseen tilaan, eli se, että ne rikkoo sen käytännön, että kuka saa näkyä julkisessa tilassa, millä tavalla julkisessa tilassa saa näkyä, kuka saa vaikuttaa tämmöiseen niin kuin yhteisen tilan estetiikkaan. Ja sitä kautta se graffiti tuo aina jonkunlaisen lisän ja roson ja muutoksen siihen, mitä on esimerkiksi sitten kaupunkisuunnittelupuolella mietitty. Mun mielestä kiinnostava osoitus siitä, että graffiti on oikeasti poliittista, on se, että kuinka Helsingissä tässä teoksessakin mainitun Stop Töhryille-hankkeen aikana graffitimaalaajat jatkoivat sitä maalaamista, vaikka sanktiot oli aika kovia ja vartijat oli väkivaltaisia ja kaiken kaikkiaan meno oli aika ikävää. 10 vuotta tyypit jatkoi sitä maalaamista, kunnes tavallaan se nollatoleranssilinja tuli mahdottomaksi ja hanke loppui. Otetaan juna pois. Tämä on jännittävää tämmöinen kuulostelu, että miten siellä menee. Se meni tuonne lentokentän suuntaan, se oli hiljaisempi. Graffitimaalaajat haastoivat yhteiskuntaa siitä, että mitä voi tehdä ja pitäisikö tämän sittenkin olla sallittua. Ja tavallaan se kieltolinja tuli mahdottomaksi siinä omassa ehdottomuudessaan. Niin silloinhan nimenomaan nämä taiteilijat jopa onnistuivat osoittamaan, että asioita voi oikeasti muuttaa taiteella. Ja mun mielestä se on tietenkin niin kuin lystikästä se, että kerrankin taiteella on muutettu maailmaa ja monet niistä taiteilijoista ei ole välttämättä niin kuin lähtenyt muuttamaan maailmaa. Se ei ole ollut heidän tavoitteensa, mutta näin se nyt tapahtui. Kun tämä Helsingin kaupungin nollatoleranssiprojekti sitten päättyi, niin sittenhän se alkoikin tavallaan, tuntuikin jotenkin, että se niin kuin, tavallaan jotenkin, että se pelipöytä vaihtuikin täysin, että yhtäkkiä niin kuin joka ikisessä kaupunginosafestivaalissa oli sitten joku pressu vedetty jonnekin puiden väliin, jossa sai maalata graffiteja ja oli eläkeläisille graffitityöpajoja ja
että tavallaan yhtäkkiä siitä graffitista tuli hyvinkin niin kuin tavanomasta ja ehkä siinä sitten kuitenkin tämmöisenä tämän graffitin rakastajana niin kun ehkä siinä sitten se lohdullinen asia on, että kyllä näitä luvattomia graffiteja edelleen tehdään paljon ja maalataan junia ja on olemassa sukupolvia porukkaa, jotka sitä tavallaan tekee tosi puritaanisesti, että se kaikki ei ole vaan tällaista niin kuin ravintola-siivouspäivä, graffitipäivä tapasta mukavuushömppää. Mutta tämä on niinku se kiinnostava juttu, koska siihen niinku taiteet pitkälti perustuu ja yhteiskunnassa jatkuvasti ne kiinnostavimmat asiat on jossain marginaalissa, undergroundissa, sitten ne purkautuu jotenkin sieltä tai murtautuu irti, niinku läpi jonnekin valtavirtaa ainakin hetkeksi aina. No sitten se varmaan jää niinku niille tekijöille itselleen se ratkaisu niille Eggseille ja Bankseille, että pitääkö ne vielä niin kutsusti ear to the street ja niin kuin pitääkö ne kiinni niistä alkuperäisistä rootseista. Koska mä luulen, että kyllä se niin kuin haistaa ja maistaa ja näkeekin aika nopeasti sit, jos se alkaa olemaan sellaista. Ja sitä tehdään jo vähän niin kuin eri syistä. Että. Se Banksy on kiinnostavimmillaan mun mielestä silloin, kun se puhuu aiheista ja ikään kuin sorrosta ja niin kuin yhteiskunnallisista ongelmakohdista tosi kiinnostavan niin kuin visuaalisella tavalla ja kiinnostavissa laittomissa. En mä tiedä, onko se laittomuus nyt edelleenkään se kiinnostava juttu, mutta et hienoissa koskettavissa julkisissa paikoissa. Siellä on aina ollut semmoinen niin kuin graffitin yleisesti sidoksissa oleva niin kuin auktoriteettien vastaisuus tai semmoinen kritiikki poliisia, niin kuin uniformuja, niin se esiintyy paljon sotilaita. Se on leikkinyt omalla tavallaan sen vanhan niin kuin anarkistisen punk-kuvaston kanssa ja liittänyt nämä esimerkiksi Buckingham Palacein edessä seisovat pihvisuojakaartilaiset kusee seinään tai Englannin armeijan varusteisiin pukeutuneet tyypit maalaa graffitia tai muuta. Ja just kaikki niinku, että ne lokaatiot, mihin ne on tehty, niin on niinku isompia viestejä. Että esimerkiksi on jossain niinku Palestiina-Israelin muurin kyljessä, niin tavallaan se on ihan sama, mitä siihen tekee, niin se on jo tosi merkityksellistä, että ne kontekstit, missä ne on niin kuin jo niin hienoja ja tarinallisia, että ne on sen takia myös kiinnostavia. Ja sitten taas välillä ne on ne sisällöt ja ne aiheet, mistä puhutaan, niin ne on sitten taas niin isoja, että ehkä se tyyli, se kitsch, tai mikä tahansa naivius tai mitä tahansa nyt käyttääkään sillä kertaa, niin sit se jotenkin ehkä jää usein syrjään. Ja sitten se huomio kiinnittyy ehkä sit enemmän just siihen teemaan, mikä mun mielestä on tosi hieno juttu. Samaan aikaan hän on omalla tavallaan tehnyt sitä hyvin tietoisesti rakentanut sitä omaa brändiä ja tehnyt siitä myös bisnestä itselleen. Menettämättä kuitenkaan sellaista touchia niin kuin sinne kadulle, olihan sitten yksittäinen toimija tai joukko ihmisiä, niin kuitenkin siinä on pystytty, hän on koko ajan niin kuin pystynyt säilyttämään sellaisen aitouden ja oikein sellaisen niin kuin, touchin siihen sellaiseen niin kuin kesyttämättömään niin kuin vastakulttuurihenkeen, mikä graffitiin kuuluu. Ja se on aika harvinaista, jos ajatellaan niin kuin
sitä, että hän on kuitenkin niin kuin salonkikelpoistunut sillä tavalla. Hänhän ei tietenkään itse ole kontrolloinut sitä niin kuin gallerioiden ja taidemaailman kuplaa, jossa hänen teoksensa ovat, niin kuin, kasvaneet arvossa älyttömästi. Mutta hän on tietysti leikitellyt myös sillä, että paras esimerkki on tämä huutokaupassa tuhoutuva teos. Mun mielestä se on tosi upea projekti se anonyymiys, koska tavallaan se ei ole ehkä enää vain sitä graffititaiteilija-anonyymiyttä, että se tarvitsee olla anonyymi jotenkin sen takia, että ettei se jäisi kiinni niistä laittomista teoksista, vaan nimenomaan, että se tuo sille ehkä vapauden puhua asioista ihan eri tavalla. Mä en tiedä, onko se mun näkökulmasta kiinnostavaa ja onko se jotenkin relevantti pohtia sitä, että onko se niin kuin hyvää taidetta vai ei. Vaan että nimenomaan kiinnostavimmillaan se on silloin, kun se jotenkin muuttaa maailmaa ja ehkä tuo jotenkin huomioon sellaisiin teemoihin ja aiheisiin ja niin kuin ongelmiin, mihin ehkä muuten ei kiinnitettäisi huomioon. Mä uskon, että Banksin suosion takana on isoksi osaksi mysteeri, minkä hän on pystynyt luomaan itsensä ympärille. Tämmöisenä aikana, jolloin kaikki on googlattavissa, niin on kiinnostavaa, että kaikesta ei tiedä kaikkea. Lisäksi jos miettii Banksin töitä, niin ne mun mielestä kertoo viestejä tavalla, niin kuin aika kansanomaisella tavalla. Ja se on jossain määrin semmoisessa elitistisessä taidemaailmassa aika uniikkia. Banksy voi olla, että hän sit niinku omalla tavallaan tuo sitä koko laajaa katutaiteen kenttää jollain tavalla ymmärrettävämmäksi sitten suurelle yleisölle, joka ei muuten ehkä koskaan kohtaisi sitä sillä tavalla avoimin mielin, että mitä tässä tapahtuu. Jaahas, tämähän on kiinnostavaa. Ja se, että jos huomaa, että yhdet asiat on kiinnostavia, no ehkä nuo toisetkin asiat saattaa olla kiinnostavia. Mitäs tää on syönyt, minkäs takia tää on tällainen, mikäs nämä tyypit saa tikittämään. Voihan se olla sellainen porttihuume katutaiteeseen sitten tämä Banksy. Joku näistä venäläisistä anarkisteista, olisiko se ollut Kropotkin tai joku, niin sanoi, että niin kuin myös halu tuhota on niin kuin luova halu tai niin kuin kyky, kapasiteetti tuhota asioita on myös niin kuin luovaa toimintaa. Niin mun mielestä se on syvä filosofinen asia, mutta myös se, on niin kuin, se toteutuu graffitissa ja ennen kaikkea niin kuin Banksin toiminnassa mun mielestä hienolla tavalla. Että se tämmöinen niin kuin kuitenkin tosi ahtaalle, niin kuin kriminalisoitu, yhteiskunnissa tosi ahtaalle laitettu ja marginalisoitu taide, josta kuitenkin jollain tavalla semmoinen niin kuin taideeliitti on onnistunut tekemään myös bisnestä samaan aikaan, niin pystyy jatkamaan sillä tavalla sellaista niin kuin elämäänsä sellaisena omaehtoisena kesyttämättömänä niin kuin taiteenlajina. Ja se, jos Banksy olisi siirtynyt 2000-luvun alussa pelkästään gallerioihin eikä enää tekisi näitä iskuja omalla tavalla, niin ei se olisi niin kiinnostava taiteilija. Tai se olisi menettänyt selvästi jonkun sellaisen niin kuin oleellisen asian siinä omassa tekemisessään.
Ja ehkä just se, että hän ei halua, että museoissa on näyttelyitä, niin on politiikkana just niinku, ehkä niinku tällaisen taidekentän vastainen, koska taidekenttä on niin jotenkin varakkaiden ihmisten, rikkaiden ihmisten ja tietynlaisen 1% porukan käsissä, niin sit hän ei välttämättä halua olla osa sitä muuta kuin sit tällaisia niinku jotenkin attentaatteina, iskuina, jotka sit myös kritisoi taidemarkkinoita tai museojärjestelmää tai muuta vastaavaa. Eli ymmärrän hänen kannansa silleen, että hänen teoksensa kuuluu kadulle, koska ne avautuu katsojalle lähinnä vaan siellä, siinä lokaatiossa. Mutta en usko, että hän ihan rehellisesti on sitä mieltä, että hän ei haluaisi, että hänen teokset on niin koskaan museossa tai gallerioissa, koska no, voi olla, että hän on nyt tällä hetkellä taloudellisesti ihan niin kuin vapaa, ettei tarvitse enää ikinä miettiä asioita, mutta kyllä se, että hän haluaa luoda asioita, niin vaatii resursseja ja niitä tulee vaan jotain muuta kautta kuin olemalla kotona. Tavallaan se, mitä graffitimaalarit tekevät, on he kommunikoi pääasiassa toinen toisilleen. Banksy kommunikoi ulkopuoliselle yleisölle. Syvälle mennään sitten, astutaan ikään kuin sen alkuperäisen ajattelun ulkopuolelle sinne taidemaailman puolelle ja kuinka paljon kauan siellä ehkä viivytään ja kuinka riippuvaisia lopulta ollaan niistä taidemaailman rakenteista ja niistä instituutioista. Että kyllä tässä mielessä mun mielestä Banksy on onnistunut siinä niin kuin äärettömän hyvin, että se on edelleen he's calling the shots. Että sinne ei mennä niin kuin hattu kädessä, niin kuin, että no nyt mä nyt olisin tässä. Että mä en tiedä hänen henkilökohtaisia diilejä niin hänen agenttiensa kanssa tai muuta, mutta musta ainakin vaikuttaa siltä, että ne galleristit ei ole ottamassa siinä isointa siivua siitä sen tekemisistä, vaan että se niin kuin päätyy sinne lähteelle se kaikki tulokin. Mielestäni se oli kiinnostavaa se, mitä se Banksy sanoi just, että ei se ole niinku, että katutaiteilija ei ole samalla tavalla kiinnostunut siitä kuin normaali taiteilija, joka yrittää esitellä teoksiansa ja odottaa jotenkin sitä, että joku rikas Tory-idiootti löytää hänet ja tekee hänestä kuuluisan. Että se ikään kuin se katutaide yrittää pysyä sen, niinku, vähän niin kuin sen taidemaailman korruption ulkopuolella, mikä on myös tosi niin kuin hieno juttu. Siinä vaiheessa, kun graffiti siirtyy vaikka galleriaan tai museoon tai sitten sinne lupaseinälle, niin siihen pitää löytää jotain uutta sisältöä tai siihen tulee jotain uutta sisältöä. Tämän takia mä sanoisin, että graffiti on yksi ehkä vaikeiten merkityksellisellä tavalla galleriaan siirtyvistä taidemuodoista. Että se on tavallaan, se täytyy keksiä uusiksi, siihen täytyy löytää jotain uutta. Ehkä sillä lailla mä oon itse toimittajana ja taiteen ystävänä ja harrastajana, niin mä oon miettinyt aika paljon sitä, että miten sitten tämmöinen katutaide, kun se siirtyy museoihin ja gallerioihin, niin tavallaan mä toivoisin, että vähän useammin siellä mietittäisiin tosi tarkasti sitä, että mitä ollaan oikeasti tekemässä ja yritettäisiin ymmärtää se olennainen. Se, että pyydetään graffititaiteilija maalaamaan museon seinään teos, niin se ei välttämättä ole vielä niin kuin hirveän kiinnostavaa. Se on sillä, että okei, että siinä tietenkin yleisölle voidaan näyttää, että tältä se näyttää. Mutta se, että nimenomaan se kiinnostava taideteos on jossain muualla kuin se, että luvallisesti se sinne museon seinään maalataan. Ja silloin museon täytyykin miettiä, että mikä se heidän tehtävänsä oikeasti on. Että onko se, että kutsutaan tyyppejä maalaamaan niitä rakennuksia, vai olisiko se esimerkiksi se, että esitetään dokumentaatiota jollain merkityksellisellä tavalla.
No katutaiteen ja graffitin merkitys taidemaailmalle viimeisen 50 vuoden aikana on ollut niin suuri, että ei vakiintunut taidemaailma voi ohittaa sitä millään tavalla. Että väittäisin, että harrastajamäärien suhteen niin yksi varmasti maailman harrastetuimmista taidemuodoista. Ja se, miten museot ja galleriat sitten voi sitä esittää, niin on aika iso kysymys ja haastava kysymys, mutta kyllä ihmisiä pitää tällaiseen niin kuin asiaan, mikä ei tule varmastikaan poistua maailmasta millään tavalla, niin kyllä ihmisiä pitää opettaa ja kouluttaa sen pariin. Että. Taitaa siis vaan mun mielipide ja koskee ehkä ainakin omia graffiteja, että mun mielestä ne ei sellaisenaan sovellu siirrettäväksi ikään kuin tavallaan ikään kuin jonkinlaiseen institutionaaliseen niin kuin tilaan tai että niitä sovittaisi niin kuin maalauskankaalle tai johonkin muuhun maalauspohjaan, että mun mielestä graffitin kuuluu olla tehtynä jonkinnäköiseen ympäristöön, jollekin pinnalle, mikä sitten kommunikoi sen ikään kuin ympäristön kanssa. Että se on tavallaan niin kuin, että kaikki mitä se ympäröi, se paikka on tärkeää ikään kuin graffitille. Isoin tavallaan niin kuin huoli, mitä mulla on, on, että graffiti syleillään niin kuin kuoliaaksi tai siitä tehdään liian mukavaa. Ja voihan olla, että mä oon tässä itsekin osasyyllisenä tässä, mutta mä toivon ja uskon, että näin ei loppujen lopuksi käy.